No niin, kohta nähdään kuinka Mikko Sirén, eli Sirénin numero on vitonen. Mikko ajaa eliittiluokkaa, Mikolla tämmönen isompi 26-tuumainen pyörä käytössä. Verran eli kolme kierrosta, 16 jaksoa kaiken kaikkiaan joka kuljettaja ajaa. Sitten tällä kakkosjaksolla Ilkka Nikunen ajaa tämmöisellä 20-tuumaisella isommalla trial pillarilla, eli toisaalta sillä saa vähän vauhtia, se vierii paremmin tietyissä paikoissa, pääsee vähän vähemmällä, eli on niin kuin vähän korkeammalla valmiiksi siinä ponnistusvaiheessa.